Tai sitten tulee niinku täältä semmosia kippoa, et niinku tässä on semmonen kippo, sit kun sä leikkaat jotain niinku tässä leikkulaudalla, niin sit tulee sieltä kippos läpi. Ahaa! Okei! Okay. Koriste ja sitten... Pinkki. Tää vois olla... parin piirtäjä. Joo. Eikä täällä pystyy piirtämään niin parin pintaan. Pirtaan. Ja sit pystyy tehdä niistä eri muotoisia. Mä oon kertonut, mikä se oikeastaan on. Kerro, Eli. Oliko se niinku rukin sellai... Lapa. Niin, lapa. Mikä on ruki? Mikä on lapa? Se on sellai... Tiedättekö sitä, mikä on ruki? Prinsessakertomus kuuluisa. Onko se se, Villi? Joo. Siis mä en ole nyt mikään siis ekspertti käsitöissä muutenkaan, enkä varsinkaan 137 vuoden takaisessa, mutta mä luulen, että se siis meni se tuossa niinku ympärille kierto se lanka, ehkä tää niinku kääntyi. Ja sit siinä on sit, siis. Sit jossain tuli, tossa oli se piikki vielä. Sit. Mutta kattokaa mitä muuta ihmeellistä siinä niinku löytyy. On toi siis toi vuosiluku. Ja mikä te, mitä tässä lukee? Mitä tässä lukee? Ja se oli varmaan joku tyyppi, joka eli silloin joku mun esi-isä. Mikä tää on? Missä sä löysit tän? Se oli tuon meidän hyllyssä. Vähän kiinnostavaa. Mutta hei, ajatelkaa tytöt. Siis meiltä jää tällaisia esineitä meidän elämästä. Jotain niinku ennenpiirin, jotain sydämiä. iPhoneja! Niin, ja joku löytää sen jonkun 100 vuoden päässä. Ja sitten miettii, että kuka tää tyyppi oli ja mitä ne niinku täällä teki. Mutta mä mietin muutenkin, että on vaan hyvä niinku aina välillä pysähtyä ja miettiä, että hei, että joskus tulee 2884. Varmaankin. Ja silloin, niin kuin, että mitä me ollaan tehty nyt? Ja mikä meidän se niin kuin, perintö on niin kuin, noille seuraaville ihmisille, jotka tulee? Koska se on jokin. Niin se on hyvä niin kuin, miettiä. Mitä että... tässä lukee? Siinä lukee joku S, väärinpäin ja kaksoisvesti. M ja R. Tai se on näin. M, R. Tai NR, NR, kattokaa NR. Mut se on V, se on iso mysteeri, se on joku esi-isä. Ja se, sillä oli omat niinku, taistelunsa, oma aikansa, oma kulttuurinsa. Ja sen tyypin takia mä oon täällä. Sen nimikirja. Ihan pakko katsoa. Tässä on niinku, tässä on niinku M ja sit siinä on sille, suoraan tulee R. Ah, niin totta! Mm. Sehän se on! Mitä se tarkoittaa? Mestari Riko! Mut hei, mä annan teille kotitehtävän plus muille niin tämän kanavan katsojille, että miettikää, mitä te haluaisitte teistä niin jäisi jälkeen, kun teidän aika on ohi. Muutakin kuin iPhone.